Maksim Gorkin postuumisti julkaistu teos Kadonneelle ystävälle. Lukija Karl-Heinz Vastenberg. Niinä päivinä ei Mozartilla ollut elämässään enää juuri iloja. Vielä kuukausi aiemmin hän oli kävellyt läpi Wienin puistojen yhdessä kauniin Adalmiinansa kanssa, pidellen tätä kädestä, ajatellen puhtaita ajatuksia, katselen aina silloin tällöin Adalmiinan laiskoihin silmiin ja, mikä myöhemmin osoittautui huomionarvoiseksi, puhuen tälle tulevaisuuden suunnitelmistaan. Tai heidän yhteisistä tulevaisuuden suunnitelmistaan, kuten Mozart tuolloin vielä luuli, mutta vähänpä hän tiesi. Tänä nimenomaisena aamuna Mozart päätti vihdoin avata ystävältään Josefilta jo viikkoa aiemmin saamansa kirjeen. Kirjekuori oli lohenpunainen ja osoite siihen oli kirjoitettu mustekynällä selvästi Josefin omalla haparoivalla käsialalla. Kirjeessä oli vain kaksi sanaa. Hyvästi iäksi ja allekirjoituksena Josefisi. Viimeinen i allekirjoituksessa oli tuskin näkyvä, kuin muste olisi loppunut, mutta kirjoittaja olisi ollut liian laiska enää kastaakseen sulkaa uudelleen. Dusty Road.